Tervetuloa Kirsin ja Soilen Raamatun äärellä hetkeen. Tänään meillä on Jesajan kirjasta ihana kohta, jossa puhutaan lohdutuksesta. Ja tämä Raamatun kohta, kuulkaa, tuli sillä lailla, että Soilen kanssa mentiin rukoukseen ja rukoiltiin jotain sellaista kohtaa, joka meille tähän hetkeen sopii, joka meitä tässä hetkessä voisi koskettaa. Ja se kohta löytyi, kerro sä Soille mistä ja mikä kohta? Jesajan kirjan 40. luku ja siitä alusta pätkä, luen sen. Lohduttakaa minun kansaani, sanoo teidän Jumalanne. Puhukaa lempeästi Jerusalemille. Ja kertokaa sille, että sen pakkotyö on päättynyt ja sen syyllisyys on sovitettu. Sillä kaksin verroin on Herran käsi sitä kurittanut kaikista sen synneistä. Ja tämä nousi, Soile, se nousi sinulle mieleen, kun yhdessä rukoiltiin. Lohduttakaa minun kansani ja puhukaa lempeitä sanoja. Niin siinä on. Jesajan kirja, profeetta Jesaja, on elänyt silloin, kun Juuda ja Israel on ollut erikseen, eli Israelin kansa on jakantunut kahtia, on ollut kaksi valtakuntaa, kuninkaat kummassakin valtakunnassa ovat olleet täysin syntisiä, eivät ole palvelleet Jumalaa. Israel ei ollenkaan, Juuda sentään on jonkun verran yrittänyt. Ja Israel on jo joutunut pakkosiirtolaisuuteen. Näinhän me todettiin. Juudan tilanne on vähän eri. Siellä Jesaja seisoo kuninkaiden edessä ja puhuu siitä, miten tulisi turvautua Jumalaan, luottaa Jumalaan vaikeissa tilanteissa. Ei turvautua ihmisiin, vaan luottaa Jumalaan. Ja se on aika hyvä sana meille tähän hetkeen. Mutta sekin on jännä, kun täällä on Jesajan kirjassa on, jos on tuomiotekstiä, on myös pelastuksen tekstiä. On myös lupauksen tekstiä Jumalan hyvyydestä. Ja niin kuin nämä molemmat kulkee siinä niin kuin rinnakkain. Ja jos joutuikin vaikeaan tilanteeseen, niin Jesajalla on kuitenkin voimakkaasti sitä, että Jumala on meidän pelastajamme. Ja niin kun katastrofaalisessakaan tilanteessa ei ole mitään hätää. Se on ihan totta. Et vaikka on hätä, niin sitten ei kuitenkaan ole hätää. Joo. Mä itse mietin tätä niin kun samanlaisuutta meidän tilanteessa ja sitten niin kuin israelaisten tilanteessa. Niin puhut siitä pakkosiirtolaisuudesta. Niin tavallaan sillä tavalla, että joskus kun tulee katastrofaaleisia tilanteita ja asioita, niin kuin toivo hiipuu. Ja tavallaan tulee sellainen, että onko enää tulevaisuutta ja onko se tulevaisuus niin kuin hyvä. Ja sitten kun lukee Raamattua, niin näkee sen, että Jumala aina sanoo, että hän voi kääntää asioita. Hän voi antaa tulevaisuuden ja toivon semmoisessa tilanteessa, kun ihminen itse ajattelisi, että nyt ei enää niin kuin ole sitä toivoa. Mm. Joo. Ja onhan se pakkosiirtolaisuus, nyt kun siellä sitten on Israelin porukat siellä pakkosiirtolaisuudessa, niin onhan se jotakin semmoista, mitä voi verrata siihen, missä me ollaan nyt tämän koronatilanteen kanssa. Me ollaan niin kuin yhteiskuntana jotenkin niin kuin pakkosiirtolaisuudessa. Ja mitä Jumala tähän meille haluaa sanoa? Tässä yhteydessä puhuttelin myöskin Jeremian kirjan 29. luvussa on sana, jossa siis Jeremia elää toisella tilanteessa kuin Jesaja,
Mutta Jeremialla on sana niille israelaisille, jotka ovat jo siellä, ovat jo siellä pakkosiirtolaisuudessa. Ja osa kansasta on vielä Juudassa, mutta osa on siellä jo siellä pakkosiirtolaisuudessa. Ja siellä hän sanoo, että tämä tulee kestämään, no heillä se kesti siis 70 vuotta, mutta hän sanoi, että rakentakaa taloja, asettukaa niihin asumaan, istuttakaa puutarhoja, nauttikaa niiden hedelmistä, ottakaa itsellenne vaimot, syntykää teille poikia ja tyttäriä ja niin edelleen. Toimikaa sen kaupungin parhaaksi, johon minä olen teidät siirtänyt. Rukoilkaa sen puolesta Herraa, sillä sen menestys on teidänkin menestyksenne. Ja tässä on ajatus se, että tavallaan, että Jumala antaa meille aikoja. Ja meitä ottaa ne vastaan ne ajat. Mutta myöskin, että tulee myöskin, että se aika päättyy. Ja että Jumalalla on hyvä tahto meitä kohtaan. Ja itse mä ajattelen, että tämä aika, joka meille on annettu, niin tälläkin on tietty tarkoitus. Että Jumala niin aina kääntää asioita omiensa parhaaksi. Ja jotenkin mä ajattelen, että niin kyselen, että mitä se on se paras? Miten Jumala haluaa meitä johdattaa nyt? Ja että me löydetään se Jumalan niin kuin jotenkin tie tai sellainen, että voidaan olla niin kuin tässä hetkessä tyytyväisiä. Ja tässä hetkessä tavallaan saada sellainen rauha, että vaikka tavallaan maailma kaatuisi, niin siltikin meillä voi olla rauha. Joo, ja minusta rauhan tuo juuri se, että niin kuin uskaltaa, saa rohkeuden, varmaan Jumalalta juuri, Pyhän Hengen voimassa, siihen, että luottaa siihen Jumalaan, että hänen käsissään on kaikki. Ja hänellä on tämä suunnitelma. Mikään ei ole ohi hänen suunnitelmansa. Ja että hän vie meidät tämän läpi. Lohdutuksesta. Niin. Mä en tiedä, onko sulla koskaan sellaista kokemusta, että Jumala on jotenkin lohduttanut sinua, että sä oot tarvinnut niin kuin semmoista erityistä lohdutusta. Että joku asia on ollut niin kuin todella sellainen, että tavallaan sä oot, niin kuin, sä oot saanut lohdutusta, sä oot tarvinnut lohdutusta. Haluatko kertoa? On. Monesti. Ja muutama raamatun kohta on semmoinen spesiaali. Psalmi 23, paimen psalmi on semmoinen, johon aina palaan. Vaikka minä kulkisin pimeässä laaksossa, en pelkäisi mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssani. Ja siinä kohtaa kuvittelen oikein niin kuin Jeesuksen viereeni. Ja sitten on ihan semmoinen rukous Jumala edessä, jossa niin kuin se lohdutus tulee hyvinkin konkreettiseksi. Miten sinulla, Soile? Mä tässä mietin kyllä, että mikä psalmi on sellainen, että jos ei näitä kaikkein tunnetuimpia, 139 on ihana psalmi, mutta jotenkin monta kertaa, niin kun mä luen psalmien teksti, niin oikeastaan mikä vaan psalmi voi puhutella. Mm-hmm, siis todella, niin kun, mikä vaan voi olla. Niin kun, esimerkiksi tässäkin tämä avaa tästä suoraan, niin 115. Älä meille, Herra, älä meille anna kunnia, mutta anna kunnia omalle nimellesi, sinä hyvä ja uskollinen. Miksi saisivat vieraat kansat sanoa, että missä on heidän Jumalansa? Meidän Jumalamme on taivaassa. Kaiken, mitä hän tahtoo, hän myös tekee. Muiden kansan jumalat ovat hopeaa, kultaa, ihmiskätten työtä. Niillä on suu, mutta ne eivät puhu. Niillä on silmät, mutta ne eivät näe. Ja sitten myöhemmin sanotaan, sinä Israel, luota Herraan. Hän on sinun turvasi ja kilpesi. Aurinen suku, luota Herra. Hän on sinun turvasi ja kilpesi. Te Herran palvelijat, luottakaa Herraan. Hän on teidän turvanne ja kilpenne. Kuinka monta kertaa se tuli siellä? Niin. Mutta jotenkin, että niin kuin monta kertaa se, että kun Raamattuun avaa, niin se vaan tavallaan se, psalmitekstit varsinkin, niin monta kertaa niin kuin puhuttelee. Niin ja lohduttaa. Joo. Juuri niin kuin se Jesajan
paikka, mistä me lähdettiin. Ja lempeillä sanoilla. Niin. Ja myös muistuttaa, että luo tavallaan siis semmoinen, että Jumala on kaikkivaltias ja tota, kaikki on hänen käsissään. Niin kuin semmoinen, jotenkin semmoinen niin kuin, vähän niin kuin semmoinen julistus. Mm. Että tota, niin kuin julistetaan sitä, että Herra on meidän Jumalamme. Ja siis jotenkin semmoinen julistava rukous. Mm. Että tota, ja kyllä kun se Raamatun sanan äärellä on ja rukouksessa, niin se alkaa elämään niin kuin meidän sydämissä ja tulee todeksi. Ja tulee todeksi niin kuin uskoonkin ja voimistaa meidän uskoa. Niin kuin tuossa jo niin kuin totesin, että jaksaa uskoa ja luottaa siihen, että kaikki on Jumalan kädessä. Niin se kyllä tuo semmoista valtavaa rauhaa sydämeen. No mietin sitä, aikaisemmin puhuttiin sitä, kuinka Jumala on lohdutuksen Jumala. Että Paavalikin on vaikeissa tilanteissa, niin hän sanoi, että Jumala on lohdutuksen Jumala, jotta me sillä lohdutuksella, jolla Jumala meitä lohduttaa, jaksaisimme lohduttaa niitä, jotka ovat niin kuin kaikessa hädässä. Eli siis, että tavallaan Jumala lohduttaa meitä, jotta me voisimme niin kuin viedä sitä sanaa eteenpäin niin kuin Jumalan niin kuin hyvyydestä ja suuruudesta ja armosta. Ja tavallaan, että mekin jaksamme lohduttaa toisia, kun me saamme itse sen tavallaan sen Jumalan lohdutuksen ja hyvyyden, niin mun mielestä se on puhuttelevaa. On, ja siinä mennään sitten jo askelta eteenpäin, että se lohdutuksen hedelmä meissä kantaa sitten lisähedelmää. Tai se on se hedelmä, sitten mikä näkyy muille. Kyllä. Mä luen tämän vielä tämän kohdan, mistä me aloitettiin. Lohduttakaa minun kanssaani, sanoo teidän Jumalanne. Puhukaa lempeästi Jerusalemille. Ja kertokaa sille, että se pakkotyö on päättynyt ja sen syyllisyys on sovittu. Se kaksi veron on Herran käsistä kurittanut kaikista sen synneistä. Rakas taivaallinen Isä, meidän Herramme Jeesus Kristus, kiitos siitä, että sinä lohdutat meitä sanallasi. Puhuttelet meitä sanallasi. Vahvista meidän uskoamme ja luottamustamme sinuun. Rakas taivaassa, saa ylistää sinua, kiittää siitä, että me saadaan olla sun sanas äärellä ja kiittää siitä, että sinä lohdutat meitä. Saat puhua meille sun sanan kautta. Mulla pyytää Herra sitä, että todella, kun me avataan Raamattuun, niin Herra, että sä voit tulla todella niin kuin meille puhumaan siinä. Anna meille se lahja, että kun me avataan sun sanaa, niin Herra, saadaan iloita siitä sanasta. Ja sana pyytää Herra siunasta kaikille, jotka tarvitsevat lohdutusta tänä aikana. Herra, sinun kansallesi, Herra, siunaa sinun kansaasi tänä aikana. Että Herra, sä voit puhua, että sinulla on tulevaisuus ja toivo meille. Ja pyydä Herra, että sanan kokea oikein, että Herra, että sä todella rakastat meitä. Ja meitä siunaamaan Jeesuksen.